Moikka moi ja lämpimästi tervetuloa Rhetoric-ohjelman pariin. Mun nimi on Anna Valliin ja mä oon esiintymisvalmentaja. Ja mulla on ilo ja kunnia toimia teidän Rhetoric-oppaana tässä nyt tulevien kuukausien ajan. Mä innolla odotan, että päästään polkaisemaan valmennusohjelma käyntiin meidän kickoffin merkeissä. Mutta ennen sitä olisi aivan mahtava kuulla pikkasen tarkemmin teistä ja teidän toiveista ja tavoitteista tälle valmennusohjelmalle. Eli kannustan lämpimästi nauhoittamaan alustalla lyhyen videon, jossa kerrot lyhyesti itsestäsi, kuka oot, mitä teet ja miksi, ja mitä tavoitteita tai toiveita sulla on tälle valmennukselle, missä just sä haluaisit kehittyä. Vaikuttavat puhe- ja esiintymistaidot on yksi tärkeimpiä taitoja nykypäivänä työelämässä, mutta elämän muillakin osa-alueilla ja varsinkin teidän ammatissanne, teidän asiantuntijuudella se on ihan päivittäistä se vaikuttaminen. Joten mä innolla odotan sitä, että päästään yhdessä työstämään näitä asioita nyt syksyn ajan. Lämpimästi tervetuloa mukaan ja näkemisiin aivan pian. Moi!